Tulutaan saapumaan kohteeseen. Varovasti. Pieni arviointivirhe, että on hyvä, että sen tää eväät mukana ja reput mukana. Ja kohde on tässä ja asunto vaan näkyy tuolla noin. Niin Taatsin seita on noin 10 metriä korkea luonnonkivipatsas, joka sijaitsee Taatsinjärven pohjoisrannalla Kittilän kunnan lounaisosassa 11 kilometriä Pokankylästä Luoteeseen. Seita on ollut tunnettu uhrauspaikka, jonne vietiin uhrilahjoiksi peurahirvaan ja poronsarvia sekä siian taimenen ja hauen päitä. Kivipatsaan päällä oli neljän tuulen lakinmallinen huippu, jonka sammuli Paula Harjun tallettaman muistitiedon mukaan uskottomat Partakon Mikko ja Jussilan Aapo vierittivät alas. Noin 100 metriä Taatsin seidasta länteen kohoaa Taatsinjärvestä korkea Taatsin kirkoksi kutsuttu kalliopahta. Pahtaa on aikoinaan käytetty metsäpeuran pyynnissä apuna, kun sen laelta on ajettu peuralaumoja järveen. Taatsin kirkon lailla on perimätiedon mukaan pidetty kirkon menoja, ja kalliolla on kirkon penkkejä muistuttavia kiviryhmiä. Taatsin seidan luokse johtaa polku, ja aiemmin paikalla oli myös portaat, levähdys- ja näköalatasanteineen, mutta nämä ovat nykyisin lahonneet pois. Taatsinjärven rannalla on autiotupa, ja järvelle pääsee autotietä pitkin. Taatsin seidan lähistöltä on löydetty kodan keskusliesiä, kivikautisia asuinpaikkoja ja yli 50 kuoppaa käsittäviä pyyntikuoppajärjestelmiä. Vanhimmat seidan luota löydetyt luut ovat 900 vuotta vanhoja. On täälläkin aikamoisia pudotuksia. Oho, tekee pahaa, kun katsoo tuonne alas. Sulla on vähän niin semmoinen olo, että entäs tuo lohkere irtoutuisi, missä seisoi äsken päälle. Mennään melkoinen pudotus tuonne alaspäin.